Vielä muutama kertauksena kokoustekninen asia, koska kaikki ei ollut tuossa infotilaisuudessa, niin sanon tässä vielä alkuun ja saadaan sitten kokous liikkeelle ja käyntiin. Eli laitoin ennakkotietoja teille, että kokous striimataan. Ja täällä on meillä IT-tukihenkilö koulutuksesta. Täällä on meidän opettaja Ari paikalla, Nadja, Olha ja Mari. Eli he tämän toteutuksen tänään tekee tässä tämän kokouksen osalta. Ja muutama sana vielä noista tärkeistä päivämääristä, eli nyt sitten seuraava valtuuston kokous 9. joulukuuta, jos ei ollut tuossa aamupäivän infossa. Ja mä muistutin sähköpostilla, että jos saisin muutama minuutin aikaa kokouksen jälkeen, niin otettaisiin tuossa aulassa meistä kaikista yhteinen kuva. Sitä on kiva käyttää sitten viestinnässä ja markkinoinnissa myöhemminkin, ja jää historian kirjoihin tämä päivän kokous. Ja vielä yksi muistutus. Eli nyt vielä niin, että kaikki löytää kokousmateriaalit ja pääsee kokousportaaliin, eli SEDUn sivujen kautta hallinto ja päätöksenteko ja siellä luottamushallinnon kokousportaali. Ja nyt jos on ongelmia vielä ollut, että ei ole päässyt kirjautumaan, niin Sari Katajamäki tuolta takarivistä niin auttaa sitten, että päästään matkaan. Mutta näillä terveisillä tähän kokouksen alkuun. Ja nyt sitten lähdetään viemään kokousta eteenpäin ja nyt sitten täällä kokouksen avauksen osalta niin kutsuisin tänne valtuutetun Raimo Ristilän avaamaan kokouksen. Tervetuloa. Kiitos. Arvoisat SEDUn uudet valtuutetut, viranhaltijat, ja onnea kaikille teille vaativasta tulevasta tehtävästänne. Koulutus ja sivistys ovat yhteiskunnan suuri yhteinen voimavara, varsinkin nuorille, jotka hakevat ammattia tulevalle elämälleen. Se, missä kouluttautumisen jälkeen pystyy asumaan sekä juurtumaan omaan paikkakuntaansa. Toivottavasti SEDUn alueelta löytyy työ ja eväät hyvään tulevaan elämään. Muutamia nostoja tulevaan asiaan. Osaajapula on yksi tärkeä ja yrityksethän tarvitsevat uusia osaavia tekijöitä ja juuri ammatillinen koulutus on väylä työvoiman saatavuuden turvaamiseen. Alueen vetovoima, monipuolinen ja laadukas tarjonta koulutuksesta pitää nuoria maakunnassa sekä houkuttelee myös muualta tulevia nuoria tänne. Väestön kehitys. Ikäluokkien pienentyessä koulutuksen saatavuus ja houkuttelevuus on tärkeitä elementtejä, kuten tiedämme. Ja ne korostuvat entisestään, että on riittävää tarjontaa ja nuoret hakeutuvat helposti tulee tuosta väestökautta ja herkästi hakeutuu pois jopa alueeltammekin. Mutta se on tärkeää, että tähän kiinnitämme huomiota. Elinkeinoelämän kilpailukyky, yritysten kasvu ja investoinnit, se on tärkeä osa-alue meidän huomioida ja meidän tulee tarjota tällaista hyvää vuorovaikutusta siten, että ollaan hyvässä balanssissa yritystoiminnan, koulutuksen ja innostavana kouluttajana pystymme tarjoamaan yhtä hyvin asioita kuin tähän saakka, kun me kuulimme tuossa informaatiossa, että täällä on asiat mallillaan ja itse iloitsen siitä, että tuolla kaupungin keskellä oleva se rakennusvaihe, jossa SEDU aikanaan oli, niin on saatu liikkeelle ja en palaa siihen nyt sen enempää, mistä se johtui, mutta on ollut herkässä paikassa ja arkkitehtikokonaisuus on ollut, tai arkkitehtoorinen kokonaisuus on ollut sitten semmoisen
vähän niin kuin väännettävänä asiana, mutta olen iloinen, että on päästy siihen vaiheeseen, että rakennetaan ja rakentuu ja saadaan, sanotaan nyt, voisiko sanoa, että näin seinäjokisena ihmisenä täällä asuneena ja asuvana, niin saadaan nuorta väkeä sinne kaupungin keskustaan ja saadaan lähelle ja saadaan esimerkiksi nämä liikenneyhteydet sillä lailla pelaamaan, niin kuin meidän informaatio-osuudessa kuulimme, että painottuu tällaiseen niin kuin hyvään joukkoliikenteeseenkin, että pääsee sinne koululle ja pitää aina muistaa, että meille tulee busseja ja sitten jopa junia ja tänne Seinäjoelle ja sitten on helppo olla tuossa lähellä. Mutta hyvin tämä on toiminut kuitenkin näissä väistötiloissa ja aloitetaan kokous ja tervetuloa tähän ja meillä on kaikilla haastava tehtävä vastata siitä, että sedun kautta nuorille syntyy hyviä työpaikkoja ja sitä kautta myös elinkeinoelämälle osaajia. Kiitos. Avataan kokous ja ollaan tässä kohdassa, että todetaan läsnäolijat. Eikö 19 palataan siinä. Siinä tulee tuo pöytäkirjan pitäjä ja sihteerin määrääminen valtuustokaudelle 25-29. Avaan keskustelun. Joo, puheenjohtaja kuntayhtymän johtaja on pöytäkirjan pitäjänä ja sitten hänen varahenkilö on toisena pöytäkirjan pitäjänä. Onko puheenvuoroja? Ei ole. Todetaan, että tämä hyväksytään päätökseksi. Pykälä loppuun käsitelty. Pykälä 20. Yhtymävaltuuston kokoonpano ja läsnäolijoiden sekä äänimäärien ja laillisuuden ja päätösvaltaisuuden toteaminen. Avaan keskustelun ja Pasi, ole hyvä. Joo, puheenjohtaja, tehdään nimenhuuto ja lähdetään täältä kunnittain liikkeelle. Eli Alajärvi Leena Kamunen. Paikalla. Alavus Lasse Anttila. Paikalla. Ilmajoki Heikki Koskimies. Paikalla. Helena Rahkola. Paikalla. Juho Raumanni. Iso Kyrö Helena Tuuritammela. Paikalla. Kari Joki Jyri Kaunisto. Paikalla. Kauhajoki Harri Eloranta. Paikalla. Anni Lehtinen. Paikalla. Kauhava Mika Ekola. Aira Ojalipasti paikalla. Johanna Kujanpää. Paikalla. Kristiinan kaupunki Milla Mattila. Paikalla. Kuortane Teppo Toivola. Paikalla. Kurikka Jukka Alaluopa. Paikalla. Markus Blumendahl. Paikalla. Mervi Kujanpää Mannila. Paikalla. Jarmo Latvala. Paikalla. Aaro Nurmela. Paikalla. Lapua Jesse Häyhä. Paikalla. Harri Seppälä. Paikalla. Multia Mikko Mäkelä. Paikalla. Seinäjoki Niina Pem. Paikalla. Olli Isopahkala. Paikalla. Helli Kitinoja. Paikalla. Jesse Luhtala. Paikalla. Mervi Mäenpää. Paikalla. Lasse Niemi. Paikalla. Kati Nummensalo. Paikalla. Tuomas Ojajärvi. Paikalla. Juha Palo. Paikalla. Raimo Ristilä. Paikalla. Marko Salimäki. Paikalla. Pauliina Suvisalmi. Paikalla. Irene Turenius. Paikalla. Erkki Valtamäki. Paikalla. Soini Kari Laasasenaho. Paikalla. Kari Laasala. Eli Kari Laasala varajäsen paikalla. Teuva Sonja Lehtonen. Paikalla.
Virrat Johanna Saarinen poissa. Tuula Mäntysalmi vara poissa. Ähtäri Esa Eloranta poissa ja Helena Hautakangas varajäsen poissa. Eli todetaan näin, että kun 39 valtuutettua 2 poissa, niin paikalla on 37/39. Kirjataan pöytäkirjaan tällä tavoin. Ja sitten muut salissa olevat: Jouko Peltonen, Matti Ylilahti, Helvi Lassila, Keijo Tauriainen, Arja Ylitalo, Sari Katajamäki, Sirpa Kangasmäki, Krista Laurila. Onko muita, kenen nimeä en sanonut? Onko mediaa paikalla? Ei ole. Puheenjohtajan nimenhuuto suoritettu. No niin, kuultiin, että 37 valtuutettua paikalla 39. Näin ollen, ja sitten lueteltiin läsnäolo-oikeudella olevat muut. Näin ollen läsnäolijat todettu ja pykälän loppuun käsitelty ja hyväksytty. Ja seuraava. Pöytäkirjan tarkastus. Pykälä 21. Avaan tästä keskustelua. Ole hyvä. Tarvitaan 2 pöytäkirjan tarkastajaa. Onko esityksiä? Harri Seppälä. Ehdotan pöytäkirjan tarkastajaksi Pauliina Suvi. Pauliina Suvisalmi. Kyllä. Sitten muita puheenvuoroja. Toinen tarvitsee. Sieltä Irene. Ehdotan toiseksi pöytäkirjan tarkastajaksi Tuomas Ojajärvi. Esitetty Tuomas Ojajärvi. Teille sopinee. Teidät valitaan valittu. Eli Pauliina Suvisalmi ja Tuomas Ojajärvi. Näin. Pykälän loppuun käsittely. Sitten seuraa Yhtymävaltuuston puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan vaali valtuustokaudelle 25-29. keskustelu. Pauliina Suvisalmi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Esitän yhtymävaltuuston puheenjohtajaksi Jesse Luttalaa ja toiseksi varapuheenjohtajaksi Harri Seppälää. Muita ehdotuksia? Anttila. Arvoisa puheenjohtaja, esitän ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Mervi Kujanpää Mannila. Muita puheenvuoroja? Ei. Varsinaisesti puheenjohtajaksi esitetty Jesse Luhtala ja ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Mervi Kujanpää Mannila ja toiseksi varapuheenjohtajaksi Harri Seppälä. Teidät valitaan. Ja nyt pyydän varsinaisesti puheenjohtajaksi valittua Jesse Luhtalaa tulemaan tänne ja ottamaan nuijan. Kiitos. Ja paljon onnea Jesselle kaikkien puolesta. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos luottamuksesta, hyvät valtuutetut. Haluaisitko ketään toimia? Meillä oli just joku mikrofoni, mikä piti vaihtaa kanssa tässä. Joo, tässä. Näin. Toivottavasti toimii, kyllä. No joo, tosiaan kiitos luottamuksesta ja ilo tietysti toimia tässä valtuuston puheenjohtajana ja viime kausi tuli valtuuston varapuheenjohtajana harjoiteltua ja jollain tapaa tietää, mihinkä tässä on sitä ryhtymässä ja meillä on aikamoiset
4 vuotta edessä. Valtuustotyö on tietysti ennen kaikkea yhteistyötä ja nyt tässä sitten tulevan 4 vuoden aikana omalta osaltaan tehtävänä varmistaa se, että jokaisen ääni kuuluu ja että päätöksenteko sujuu rakentavassa hengessä, ja rakentava henki meillä täällä Sedussa on kyllä ilokseni ollut aina. Meillä on iso vastuu niin opiskelijoille, Sedun henkilökunnalle kuin omistajakunnillekin. On ymmärrettävää, että omistajakunnissa herää huoli välillä siitä, joudutaanko kuntien kukkarolle turvautumaan, niin kuin Pasikin tuossa informaatio-osuudessa toi esille, ja näin ei ole kuitenkaan ollut, ja siitä tietysti kiitos kuuluu Sedun johdolle, aiemmille päättäjille, ja kyllähän se meidän tavoite täytyy olla, että jatkossakin pidämme huoli itse terveestä taloudesta, jotta voimme hoitaa tehtävämme ilman lisälaskua sinne omistajakunnille, mitä mekin kaikki täällä edustamme. On tärkeää, että muistetaan pitää Sedun asiat esillä siellä omissa kotikunnissamme ja viemme viestiä eteenpäin, mutta tuomme myös tänne saliin kuulumisia kunnista ja elinkeinoelämästä. Sillä tavalla me pidämme huolen siitä, että myös meidän omistajakunnat on kiinnostuneita siitä, mitä koulutuskuntayhtymässä tapahtuu. Maakunnan pienenevät ikäluokat haastaa Sedua monella tavalla. Tämä näkyy rahoituksessa ennemmin tai myöhemmin. Tällä valtuustokaudella sekin meillä on jo edessä ja pakottaa meidät turvaamaan riittävät koulutusmahdollisuudet, että kohdentamaan resurssit aloille, joilla on kysyntää ja työllistymismahdollisuuksia. Myös tämä uudistuva rahoitusmalli tietysti ohjaa sinne suuntaan. On syytä olla realisti. Valtiolta ei ole odotettavissa merkittävästi lisää rahaa ammatilliseen koulutukseen, olipa se hallituspohja tulevaisuudessa sitten mikä tahansa. Suomen väestöpyramidi on hankala ja yhä suurempi osa valtion menosta suuntautuu sosiaali- ja terveyspalveluihin sekä turvallisuuteen. Sedu on jo tehnyt sopeutuksia ja viisaasti etupainotteisesti niitä tehtiinkin, eikä vasta sitten, kun on viimeinen hädän hetki. Tämä yli 3 miljoonan euron säästöt ja merkittävä henkilöstön tiivistäminen, ne on ollut vaikeita, mutta ne on vahvistaneet talouden pohjaa. Ja tällaisten päätösten jälkeen on erityisen tärkeää pitää hyvää huolta siitä jäljelle jäävästä henkilöstöstä, sillä tyytyväinen henkilöstö on kuitenkin meidän Sedun paras vetovoimatekijä. Kun kärsimme osaajapulasta Etelä-Pohjanmaalla muutoinkin, niin on hyvä muistaa, että me itsekään täällä koulutuksen järjestäjänä ole immuuneja tälle, vaikka asiat ovat tällä hetkellä meillä hyvin, ja tämän takia on tärkeää pitää sitä henkilöstöstä hyvää huolta. No näillä puheenvuoroilla, mitä tänään on kuultu, tai tälläkään puheenvuorolla ei tietenkään ole tarkoitus synkistellä, vaikka tässä hankalassa tilanteessa eletään. Meillä on vetovoimainen ja erinomaisessa iskussa oleva suuri ammatillisen koulutuksen järjestäjä käsissämme. Tämän olemme saavuttaneet meidän ammattitaitoisen henkilökuntamme ansiosta sekä vastuullisilla ja varautuvilla ja tulevaisuuteen katsovilla päätöksillä. Ja viesti on ennen kaikkea se, että me pidetään tästä asenteesta kiinni myös jatkossa. Loppuun haluan todeta, että valtuuston työskentelyä on edellisellä valtuustokaudella kehitetty hyvään suuntaan, muun muassa lisäämällä ajankohtauskatsauksia, jolloin valtuutetun pysyy paremmin informoituna myös valtuuston kokousten välissä. Tästä uudesta käytänteestä kiitos valtuuston edelliselle puheenjohtajalle Mikko Ailalle sekä hallituksen puheenjohtaja Jouko Peltoselle ja rehtori Pasi Artikaiselle. On tärkeää pitää valtuutetun informoituna ja tarjota mahdollisuuksia vuoropuheluun myös kokousten välillä, ja tätä tapaa tullaan varmastikin jatkamaan. Olen myös itse avoin kehitysehdotuksille ja saa olla aina matalalla kynnyksellä yhteydessä, jos tulee jotain asioita liittyen valtuuston työskentelyyn ja mitä voitaisiin tehdä entisestään paremmin. Kiitos jälleen kerran luottamuksesta ja yhteistyöstä ja jatketaan sitten kokouksen asialistalla eteenpäin. Kiitos. Ilmeisesti mikrofoni ei. Voi käyttää mikrofoniakin, jos laittaa vaan päälle. Kuuluuko ääni sinne vai tarvitaanko mikrofonia erikseen? Kuuluu, hyvä. Mennään näin. Meillä on siis pykälä 22 käsitelty, siirretään pykäläkohdissa eteenpäin. Pykälä 23, tarkastuslautakunnan jäsenten vaali ja tarkastuslautakunnan puheenjohtaja ja varapuheenjohtajan nimeäminen 2025-2029. Ja yhtymähallituksen esitys kuuluu: yhtymävaltuusto valitsee tarkastuslautakuntaan jäsenet vuosien 2025-2029 hallinnon ja talouden tarkastuksen järjestämistä varten. 1 nimeää yhtymävaltuuston jäsenistä tarkastuslautakunnan puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan sekä heidän henkilökohtaiset varajäsenensä ja 3 jäsentä ja 3 henkilökohtaista varajäsentä. Ja meillä on piirijärjestöt ilmeisesti ennakkoon neuvotellut näistä, joissa on otettu huomioon sukupuolijako ja puolueiden voimasuhteet, ja ne on toimitettu ennakkoon tänne kuntayhtymälle, ja ne on nyt heijastetaan ilmeisesti sinne, ja kaikessa rauhassa saatte lukea sieltä. Voi lukea myös täältä ääneen, niin kuuluu sitten
lähetykseenkin, eli meillä tarkastuslautakuntaan esittää puheenjohtajaksi Lasse Anttilaa, varapuheenjohtajaksi Johanna Kujanpäätä, Ali Abdallaa jäseneksi, Jesse Häyhää jäseneksi, Helli Kitinojaa jäseneksi ja näiden henkilökohtaiset varat sitten sieltä samassa järjestyksessä Ulla Siljamäki, Anni Pihlajakuhna, Rami Puro, Päivi Kasari, Mikko Mäki-Pelkola ja esittäisin, että nämä henkilöt valittaisiin näihin tehtäviin. Näyttääkö oikeilta kaikille ryhmille nyökyttelyä? Voitaneen päättää tämän esityksen mukaisesti päätetty ja näin on tullut valituksi tarkastuslautakunta. Mennään pykälissä eteenpäin. Seuraavana vuorossa pykälä 24, yhtymähallituksen jäsenten ja puheenjohtajan valinta 2025-2029. Ja yhtymähallituksen esitys kuuluu, yhtymävaltuusto valitsee toimikaudekseen 25-29 yksi yhtymähallitukseen 11 jäsentä ja kullekin henkilökohtaisen varajäsenen sekä määrää yhden hallituksen varsinaisesta jäsenestä puheenjohtajaksi ja 2 varapuheenjohtajaa samanlaisella menettelyllä, eli piirijärjestö on käynyt tässä neuvotteluja ennalta ja ottaneet huomioon puolueiden voimasuhteet ja tuon tasa-arvolainsäädännön myös. Ja luen tässä samalla tapaa myös nämä nimet. Puheenjohtajaksi esittää Jouko Peltosta, hänen henkilökohtainen varajäsenen Juha Palo, ensimmäinen varapuheenjohtaja Niina Järvinen, hänen varansa Heikki Hakala, toinen varapuheenjohtaja Jari Kivimäki, varalla Eetu Lehtola ja sitten seuraavaksi jäsenet Jorma Kallio, varalla Mikko Heinilä, Anssi Saunemäki, varalla Susanna Viitala, Irene Turenius, varalla Sirpa Leinonen, Päivi Nummioki, varalla Eveliina Uimarihuhta, Jouni Aila, varalla Lea Puotinen, Riitta Maurila Kreikroft, varalla Jussi Maijala, Milla Kivioja, varalla Jarmo Latvala, Hannu Akkanen ja hänen varansa Tuulia Alanko. Näyttääkö oikealta ja sellaiselta, kun ryhmät ovat ja puolueet esittäneet? Voidaanko päättää tämän luetun esityksen mukaisesti? Päätetty ja onnea myös hallitukseen valituille. Peltonen, ole hyvä. Kiitoksia valtuustolle luottamuksesta. Näin niin kuin ammattilaisena, toisen asteen ammattilaisena voin todeta, että vaikka tämä näyttää hienolta, niin tässä niitä murheita liittää tulevaisuudessakin. Että Jesse tuossa jo viittasi siihen, että tämä työlopun, joka on selvittelyt osuudessa. Kiitoksia luottamuksesta. Olen innostunut toisesta asteesta ja siinä mielessä on todella mielenkiintoista. Kiitos Jouko. Mennään pykälissä eteenpäin. Pykälään 25 kuntayhtymän virallisten ilmoitusten ilmoituslehti valtuustokaudella 2025-2029 ja yhtymähallituksen esitys kuuluu. Yhtymävaltuusto päättää, että valtuustokaudella käytetään ilmoituslehteä Ilkka Pohjalaista. Lisäksi ilmoitukset julkaistaan Sedun verkkosivustolla www.sedu.fi ja avaan tästä keskustelun. Ei varmastikaan mitään epäselvää, päätetään esityksen mukaisesti näin. Mennään pykälissä eteenpäin pykälään 26, pöytäkirjan nähtävillä pito 2025-2029 ja yhtymähallituksen esitys kuuluu. Yhtymävaltuusto päättää, että Seinäjoen koulutuskuntayhtymän toimielinten pöytäkirjat ovat nähtävillä Sedun verkkosivuilla sedu.fi ja avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Päätetään keskustelun ja päätetään päätösesityksen mukaisesti. Sitten päästään pykälään 27, valtuustoryhmien järjestäytyminen. Ja yhtymähallituksen esitys kuuluu, valtuustoryhmät jättävät yhtymävaltuuston puheenjohtajalle kirjalliset ilmoitukset ryhmien nimistä ja puheenjohtajista. Ja jos jollain ryhmällä on vielä tämä palauttamatta, niin nyt on hyvä hetki tuoda tänne eteen. Nopeasti vilkaistuna näyttää siltä, että kaikki on. Voin täältä lukaista nämä, niin vielä varmuuden vuoksi, että menee oikein, jos täältä joltakulta sitten puuttuu allekirjoituksia, nimenselityksiä, kun on ollut poissaoloja, niin näitä sitten täydennä. Ensimmäisenä keskustan valtuustoryhmä, ryhmän puheenjohtajana toimii Lasse Anttila ja jäseninä Irene Turenius, Lasse Anttila, Helena Tuuri-Tammela, Heikki Koskimies, Helli Kitinoja, Mervi Kujanpää, Mannila, Teppo Toivola, Jyri Kaunisto, Jesse Häyhä, Leena Kammunen, Kari Laasala, Harri Eloranta, Juha-Petri Palo. Ja täällä jatkuukin vielä. Listasta puuttuu vielä, mutta täydennetään, saadaan Joo, ja jatku seuraavalle sivulle Juha Kitinen ja Jukka Alaluopa, ja täydennätte sitten vielä. Yes. Näin tehdään. Seuraavana, jos mennään sitten suuruusjärjestyksessä, on kokoomuksen valtuustoryhmä. Ryhmän puheenjohtajana toimii Harri Seppälä,
ja ryhmän jäseniä on Raimo Ristilä, Mikko Mäkelä, Pauliina Suvisalmi, Lasse Niemi, Johanna Kujanpää, Anni Lehtinen, Jarmo Latvala, Harri Seppälä, Juho Rauman ja Jesse Luhtala. Näin todettu. Seuraavana sitten, vaikka tässä on SDP:n sosiaalidemokraattien valtuustoryhmä, ryhmän puheenjohtajana toimii Niina Peem ja jäseninä Niina Peem ja Marko Salimäki. Ja se tuli vielä uuteen. Eli perussuomalaisten valtuustoryhmä, ryhmän puheenjohtajana toimii Erkki Valtamäki ja jäseninä Aaro Nummela, Helena Rahkola ja Erkki Valtamäki. Sitten Nurmela, anteeksi. Sitten kristillisdemokraattien valtuustoryhmä, puheenjohtajana toimii Markus Blumendahl ja varapuheenjohtajana Kati Nummensalo, ja nämä ovat ilmeisesti kaikki myös jäsenet. Joo, sieltä puuttuu yksi varajäsen, mutta en tiedä, olisiko sitä tarvitse laittaa. Ei hätää, pärjäämme tällä kyllä. Sitten vihreiden valtuustoryhmä, puheenjohtajana toimii Tuomo Soijajärvi, joka on ryhmän jäsen myös. Onko joku, joka puuttuu? Ellei, kuultiin siinä valtuustoryhmät ja niiden johto ja jäsenet, ja sitten tarpeen mukaan vielä täydennetään näitä allekirjoituksesta tulevissa kokouksissa, kun väkeä on paikalla. Näin on pykälä 27 käsitelty, ja meidän varsinaiset pykäläasiat on käsiteltynä. Onko rehtorilla jotain informaatioasioita ennen kuin päätellään kokous? Meillä on tuhtipaketti ollut tänään asiaa, mutta vielä ainakin jotenkin käytännön pikkujuttuja kokouksen jälkeen. Joo, puheenjohtaja. Ei infoasioita muuta kuin sitten kokouksen jälkeen otetaan tuosta nopeasti meistä yhteinen valokuva, ja sitten valokuva on kaikkien käytettävissä. Krista ohjeistaa sitten meitä myöhemmin, että mistä kuva löytyy. Puheenjohtaja näillä terveisiä. Ja tämä strategia- ja tulevaisuustyöpaja oli tulossa, ja siihen tulee vielä varsinainen kutsu varmasti kaikille. Kyllä, joo. Eli 6.11. ne oli tuossa kokouksen alkuun vielä tärkeät päivämäärät, eli 6.11. iltapäivä tulevaisuustyöpaja valtuutetuille hallituksen jäsenille. Seuraava valtuuston kokous 9. joulukuuta kello 13. Kyllä, ole hyvä. Valtuustoaloite, kyllä. Ei lyödä nuijaa pöytään, saa tulla lukemaan tänne. Tai voi paikaltaankin toki lukea, jos se vaan kameraan näkyy. Joo, minä olen Arto Kuntala Kusikasta ja tuolla Pelsanmäellä oli 37 vuotta. Itse asiassa on ollut jonkun verran ollut, ja sitten kun Suomi oli melkein koulutus 90-luvulla, niin ammattikoulujen metallikoulun hakijoita ja se linja Kurikasta lopetettiin, ja minulla on täällä sellainen aloite, että sitä jatketaan, kun Kurikassa on 1700 konepajan työpaikkaa ja vitsaajista ja kasaajista on kova puute. Olen tämän aloitteen. Kurikassa on vahva ja kasvava metallialan keskittymä. Yli 1700 konepajan työpaikkaa kaupunginjohtajan sanoilla tuli alkuvuonna. Vitsaajista ja kasaajista on kasvava työvoiman puute. Muun muassa hyttituotantoa lisätään. Näiden ammattialojen koulutusta tarvetta lisättävä Kurikan seudulla. Työllistyminen on hyvä ja työvoimalla jatkuva tarve. Kurikassa 23.9.25 Arvournaan yhtymävaltuuston valtuusto. Ja mun assistentille tämä jo antanut, mutta niin, se voi sitäkin vielä. En mä sitä laittaa. Kiitos. Ja toivon, että otetaan aloite hyvin vastaan. Meillä on kovasti niin hitsaustyöpaikkoja Kurikassa, ja justiin saatiin hyttituotantoa Natolle Alaskaroin yksi työkaveri testaamaan niitä, ja oli paikallislehdessä juttu, taisi olla ihmeessä. Mutta niin, meidän amerikkalaiset on hyvästynyt kurikkalaisten hyttien tuotantoon. Se on niin kuin, no ei puhuta sitä. Saatiin hyvä tilannekuva kuitenkin. Kiitos valtuustoaloitteesta, ja viedään tämä sitten hallituksen käsittelyyn ja valmisteltavaksi. Onko muita puheenvuoropyyntöjä vielä tähän loppuun? Ellei, päätetään kokousajassa. Mitä se tarkalleen ottaa nyt on? 15.31. Kiitos kaikille tästä valtuustokokouksesta. Ja valokuvaa. Ja valokuvaa. Niin, valokuvaa, joo.